Herman Hayu, Juho Haapoja. Ladies and gentlemen, the three judges scoring this fight at ringside will be Jere Kanninen, Esa Lehtosaren ja Mika Lindgren. Our third man in the ring is the referee, hyvät naiset herrat, ottelun tuomari Anssi Peräjoki. Ensimmäiseksi esitellään ottelija sinisessä kulmassa. Hänellä on mustat housut, eilisessä punnuksen painoa 95,4 kiloa. Hänen ottelulistansa kuuluu 26 ottelua, joista 36 ottelua, josta 29 voittoa, 7 tappiota sekä 20 voittoa tyrmäyksellä. Hän tulee Varjanista Georgiasta. Ladies and gentlemen, introducing first the fighter on my right, fighting out of the blue corner, wearing black trunks, weighing at 95.4 kilograms. His record, 36 fights, 29 wins and 7 defeats, including 20 big wins coming by way of knockout. Hailing from Varian, Georgia, hyvät naiset herrat, ladies and gentlemen, Levon Jumardashvili! Seuraavaksi ottelee minun vasemmalla puolella punaisessa kulmassa. Hänellä on yllä hopea punaiset housut. Elisa punnetuksen paino 91,4 kiloa. Hän on entinen Euroopan unionin alemman raskansarjan mestari Yli Härmästä. Hän on lyönyt urallaan 18 voittoa, 3 tappiota sekä yhden ratkaisemattoman. Voitosta 11 on tullut tyrmäyksellä. Ladies and gentlemen, introducing the fighter in the red corner on my left. Wearing red and silver and weighing at 91.4 kilograms. His record stands at 23 fights, 18 victories, 3 defeats and 1 draw, and 1 no contest, including 11 big wins coming by way of knockout. Hailing from Yliharma, Finland, hyvät naista herrat, ladies and gentlemen, Herman Hayu, Juho Haapoja! Näin Juho on esitelty. Euroopan mestaruussa viimeisin suomalainen mukana ollut. Mä veikkaan aika vilkasta eka erää. Saa nähdä mitä kyllä tapahtuu. Molemmilla on niinku intressissä tässä panna vauhtia heti peliin. Kyllä, ja se mikä tässä siis oli käsikirjoitus, niin tämä Georgian mies tuli ylipainoisena vaalle, eli ei tavallaan kunnioittanut sitä painorajaa, mihin matsi oli sovittu. Ja nyt sitten päästiin johonkin sopimukseen, että Haapoja suostui ottamaan Jormadasviliä vastaan tämän matsin, vaikka toinen painaa 6-7 kiloa enemmän. Ja kyllähän kaveri on sen näköinen, että on ollut kotona jo vähän ennen kuin vellikello olisi kilahtanut, eli on nauttinut tuosta georgialaisesta hyvästä ruoasta, mutta nyt sitten pommitetaan ja kumpikaan ei ole mikään Muhammed Alimainen tanssija, vaan tämä on isojen miesten reipasta liikuntaa. Kyllä Jormadasvilille niin on 20 tyrmäysvoittoa urallaan ja kuitenkin hän on vielä nuori mies. On, hän on vasta 24-vuotias. Jos katsot noita tittelikamppailua, niin hänellä on useampia ja WBC-liiton kangasmerkki on housuissa muistona siitä, että hän on ollut muun muassa WBC-liiton Silver Cruiser -tittelissä, WBC-liiton International -tittelissä mukana. Eli hän ei missään nimessä ole huono nyrkkeilijä, vaan tosi kova koetinkivi Haapojalla. Ja vartalon kohdalla on ylipaino osunut. Kato, kun vetäisi kovaa oikein. Nyt pitää Häjyn olla kyllä tarkkana ja etumainen pitää nostaa ylöspäin. Ja siinä Häjy vetää koukut molemmin puolin ja Jormadasvili väistää
Tämä on muuten ollut aika erikoista, että Jokisen Nikola, tosi kova espanjalainen, Häjyllä tosi kova vastustaja. Ja sitten on ollut näitä unkarilaisia, jotka ei ole tehnyt oikein minkäänlaista ottelua. Että tänään on kyllä ollut erikoinen ilta. Joo, toi matchmakerilla niin ei ole ihan mennyt kohilleen kaikki. Tai en mä tiedä vielä, mitä me tänä iltana nähdään. Meillä jää hyvä mieli, jos meillä jää viimeinen ottelu hyväksi. Ja tämä toiseksi viimeinen ottelu jää muistoon hyvänä otteluna, niin yleensä se... Ja viimeiset ottelut ratkaisee, mutta onhan se totta, että ne oli vähän surkeita ne kaverit. Joo, mutta nyt toivotaan kyllä Häjylle voittoa ehdottomasti. Hän tarvitsee sitä ja Häjy osuu hyvin. Ja. Mutta vahvan oloinen ja hyvä iskunkestävyys myös tällä Jormardasvilillä on, että ei siinä, ei hän ole moksiskaan, vaikka Häjy vetää ja kaikesta näkee, että mustahousunen Georgian mies on paljon nyrkkeily. Onks häntä muuten tyrmätty koskaan? Mä justiin yritin katsoa, kyllä. David Kinnero, korkeatasoinen nyrkkeilijä Amerikassa, tyrmäsi hänet neljännes erässä. Ja kaksi muuta tyrmäystappioa on tullut. Mateusz Pasternakille nimenomaan viidennessä erässä. Ja sitten semmoinen kaveri kuin Carlos Tarab, 21-1 voitot, niin Ranskassa, niin hän on hävinnyt ennen täyttä aikaa. Mutta ne on kovia ukkoja, kyllä. Tämä on hävinnyt. Kyllä, ehdottomasti. Masternakki, hän on tietysti ihan huippu, maailmanluokan nyrkkeli. Oi, hyvä oikea sieltä Häjyltä ja sinne vaan perään. Kyllä se vaan on jännä, mutta tämä Häjyn nyrkkeily on kyllä niin yleisöystävällistä kuin vaan joku voi olla. Kyllä. Hyvin pääsi Häjy mukaan tähän matsiin, mutta niin pääsi myös Jormardasvili. Hänkin osui pari aika tukevaa lyöntiä. Ja tarkka ja vahva lyöntinen kaveri, ilman muuta. Paljon hänellä oli noita tyrmäysvoittoja listalla? 20. Hän on kova kätinä. 29 voitosta 20 kertaa kaveri on pyörtynyt, eli hänellähän tyrmäysprosentti on korkea. Korkea, kyllä. Vaan se paikka ja katot siellä, harhauttelet sen etukäden jälkeen. Maaltun ei tarvitse pudottaa siellä ylhäällä. Rullailee liikaa. Pidä tos vaan, se musertuu kohta ja avaa sen. Se menee sekaisin. Se jätkä menettää malttia, se lähtee yrittämään. Sitten sulle tulee paikkoja. Nyt se vähän kattelee. Jatka vaan sitä, että se tulee niin kaikkea. Periaatteessa niin toi on niin kuin erittäin kurja tilanne tällainen, että nyrkkeilijä tulee lähtee sieltä, mistä tulikaan Unkarista aiemmista koneella ja tiesi, että on niin paljon ylipainoa ja muutenkin näki, että ei ole harjoittelu maistunut, niin se on sellainen moraalitonta, mitä mä en, vaikka nyrkkeilijäkin hyvin, ei siinä ole mitään, mutta se asenne ja Juholle ei merkkaa ne niin kuin käytännössä juuri mitään se muutama kilo ylipainoa, mutta asenteena niin se on paha. Tämä on tietysti kuuseräinen, eli sitä taustaa vasten, niin Jormardasvilikin jaksaa sen kuuserää mennä, vaikka on vähän huonommin harjoitellut. Sitten jos tämä olisi ollut se perus kymppieräinen matsi, niin hänellä olisi voinut kunto loppu. Mutta huomaatko, kuinka tuommoinen itseään säästävä tyyli tällä miehellä on? Ei tee mitään ylimääräistä, osaa olla. Että on varmaan paljon elämässä olisi parannut, vaikka nuori kaveri niin on kyseessä. Niin on, nyt kokemustakin tosi paljon. Yhteensä 36 ottelua. Niin, kyllä se antaa jo varmuutta. 36 kertaa ollut ammattilaiskehässä ja silloin on ollut kovinkin vastustajia, niin siinä ihan pienestä hätkähdä. Ja siinä Pekan ohjeiden mukaan olkapäällä vähän työnnetään kaveria kauemmas. Se ei ole ihan tarkalleen sääntöjen mukaista, mutta joskus käytännöllistä. Ja sieltä tulee Aapojalta oikea koukku, pamahtaa sille Jormardasvilin poskipäähän, toista erää, puolitoista minuuttia jäljellä. Nyt Aapoja aloittaa etumaisen käden suoralla, siitä koittaa tehdä pikkusen reikää sille oikealle. Ei tee vastustaja juuri mitään aloitteita. Paikalla odottaa Aapojan aloitetta ja sitten yrittää löydä vastaan. Tässä paikalla hän nyt teki pienen aloitteen. Aapoja näyttää, että tänne vaan pohjalaiset tuloa aletaan sottelemaan oikein reippahasti. Sieltä kohokoukulla Aapoja hakee osumaa sinne Jormardasvilin leukaan.
ei ihan nappiin. Reilu puoli minuuttia jäljellä. Kylkee vasemmalla kädellä. Taisi niin tehdä vähän kipeätä. Se ei ollut ihan sellainen unelmaosuma, mutta varmaan se napsahti sinne kyynärpään taakse. Niin ne on pahoja. Tällaiset lyönnit just. Parikymmentä jäljellä ja nyt vetää Jormas Dasvilin välillä tuonne vartaloon. Että pitää Haapojankin pitää kyljet kiinni. Kyllä. Mutta ei voi sanoa, että Haapojalle olisi tuotu mitään raatoa tuon EM-ottelun jälkeen. Eli kova vastus on tuotu Haapojalle heti tähän ensimmäiseen niin sanottuun comeback-otteluun tappiollisen EM-matsin jälkeen. Kyllä. Menee hyvin. Juho Haapoja on sellainen kaveri kanssa niitä, mitkä panostaa tosi paljon ammattinyrkkeilyyn. Ja mä en tiedä aina ymmärrä, että mikä on se tavoite ja toive, että mitä on saatavissa. Että hyvin harva sieltä on saanut esimerkiksi taloudellista hyötyä, mutta tää on sellaista laji, että tästä siihen täytyy jäädä koukkuun. Sieltä. Tääkin on hyvä tää koukku. Hyvä. Leukka alhaalle, tähän roistuun. Georgian mies on hyvin rauhallinen ja levollinen tuossa ja pitkä kokemus osoittaa sitä. Joo, ja hänellähän on paljon näitä 10-12 kasieräisiä otteluita, eli hän jaksaa kyllä noita pitkiä matseja myös vetää läpi, eli ei tämä ole hänelle missään nimessä uusi tilanne. Ja siitä vasen oikea Georgian mieheltä ja Haapoja ei muuta kuin etumaista vähän ylemmässä. Ja sieltä Juho käy kuittaamassa. Hyvä suojaus. Hyvä suojaus on Georgian miehellä, kyllä. Suojaa ja vastaa isku. Nyt meni alas. Taisi osua sinne kiville ja pari oktaavia nousi äänialaa ylöspäin Georgian mieheltä ja hän vetää vähän happea. Sääntöjen mukaanhan 5 minuuttia sitten näissä tilanteissa jopa niin annetaan toipumisaikaa. Ja siinä Juho käy pyytämässä anteeksi ja näin homma jatkuu. Reilu meininki. Tämä on vaan ehkä niin kuin Haapojan kannalta semmoinen ihanteellinen vastustaja. Nyt ollaan niin kuin tyyliin turpiin vaan ja onnea. Jalat kanveen, sille aletaan kauhomaan. Joo, ja kyllähän tässä näkee, että siinä on kaksi miestä, niin ketkä on nyrkkeily ja haluaa voittaa ja lyödä kovaa. Ehdottomasti jo. Kumpikin lyö tosi kovia iskuja. Ja pituudet on aika samoja. Haapoja harvemmin pääsee ottamaan itseään lyhyempiä vastustajia vastaan. Ja tämä Jomar Dasvili on pari senttiä lyhyempi. Eli siinäkin mielessä harvinainen tilanne. Yleensä Haapoja joutuu itseensä pitempiä vastaan ottelemaan. Varsinkin silloin, kun uran alkupuolella oli raskaan sarjan puolella, niin silloin oli paljonkin pidemmät nuo vastustajat. Kyllä, ja Juholla on nyt kova tarve näyttää, että ei ole oikein sellaista malttia, sellaista hienoa nyrkkeilyä, millä myös hänellä kyllä taito riittäisi. Että semmoiseen niin kuin vähän kevyemmin aloittaa ja sitten tähtää semmoiseen kovaan iskuun, niin Juholla on nyt kova paine päällä näyttää tässä ottelussa. Ja varsinkin Juho selvästi niin otti päähän ainakin punnitukseen tosi paljon se ylipaino, kun hän tuli. Stop. Hetken jo säikähdi, että menikö siinä Haapojalla oma nyrkki säpäleiksi, kun veti tuohon kivikovaan georgialaiseen kalloon. Mutta hyvin on kädet teipattu ja hanska pysyy kasassa, ei sattunut käsi. Joo, ja voi olla, että sattukin, mutta ei tunnu tuolla. Siellä on sen verran adrenaalia kulkee tuolla suonistossa, että ei, kivut ei tunnu helposti. Jälkeenpäin kyllä. Nyt vedetään ristiin. Tämä on vähän riippa valmentajan painajainen, mutta... Unelma, valmentajan unelma. Mutta onhan tuolla Georgian miehellä, niin pää on umpiluuta tai sementtiä vähintään. Ei tunnu miltä. Kumman suora nenä hänellä on, vaikka paljon otteluita takana, niin
Käy sanoa Pekalle, että antaa Haapoalle halon mukaan seuraavaa erää. Eihän toi tipu millään. Aikamoinen kivipää kyllä. Mutta reippaasti tuossa roiskittiin koukkuja sun puolia toisin. Kyllä, joo. Ja mä odotin etukäteen, mietin tätä tilannetta, otteluasetelmaa, niin mä odotin, että ekassa erässä pannaan tosi rähinä päälle, että Jorma Dasvili haluaisi niin kuin ratkaista nopeasti, että ei kunto ole hyvä. Ja taas toisaalta niin Juho, mä ajattelin, että Juho lähtee puuduttamaan ylipainosta huonokuntoista kaveria, mutta ei kukaan oikeastaan toteutunut. No, eka erä oli tosi hyvä, mutta ei tämä huonontunut sen jälkeenkään. Et nyt on kolme erää takana ja aika kovaa dörkkeilytä on ollut. Haapoja on jo valmiina ja siellä Levan Jormasdasvilin kulmassa vielä hetki odotetaan. Box-komento tulee kehätuomari Peräjoelta. Neljäs erä lähtee liikkeelle ja se alkaa Haapojan kovalla oikealla koukulla sinne Jormasdasvilin korvalliselle. Ja nyt laitetaan Paronaarenalla Espoossa oikein kunnon kannatus. Myräkkä käyntiin. Haapoja saa kannatusta yleisöltä. 3 minuuttia oteltu ja nyt ollaan sidonta tilanteessa. Haapojahan on näitä pitkiä 12 erän matseja. Ripa mennyt vaikka kuinka ja paljon, niin hän jaksaa 6-eräisen kyllä heittää. Joo, helposti. Kyllä tietää, mitä siellä tapahtuu. Tämä on niin puolessa välissä. Silloin tämä ottelu on loppu jo, kun hänellä on ollut. Ja Masternakki vastaan, niin se oli lujia eriä ne kaikki. Eikä ole ongelmaa kestää ottelu loppuun. Juho on kyllä siihen todella paljon panostanut Hussein valmentajansa kanssa, kun ne kävi leireillä paljon, niin siellä tehtiin kovaa duunia ja tietenkin se kasvaa. Nyt oli hyvä uppari. Mutta ei kato, tämä kaveri ei. Mitään vaikutusta. Tuossahan kannattaisi jonkun paikallisen päänsärkyfirman niin ostaa mainos tämän Jormasdasvilin selästä, niin siinä olisi hyvä näkyvyys ja hyvä idea mainonnalle. Koska väkisin nyt huomenna aamuna pari levyä menee pääsärkylääkkeet. Tuossa Juho, niin oikein käden kohokoukku, niin se meni aika hyvin perille, että sitä voisi tuohon väliin aina tyrkkää. Ja siinä leuka, noin sieltä vaan, uudestaan ja uudestaan. Ja taas menee. Joo. Se menee oikein sinne lähestulkoon sydämeen. Ja nyt alkaa muuten tämä lihapallo vähän puuskuttaa, ehkä on väsynyt sitoa. Joo, kyllä todennäköisesti harjoituksissa ei ole käynyt kovinkaan aktiivisesti, mutta nyrkkeilytaitoa on kertynyt. Lahjakas, kyllä. Stop. Joo, alkaa puutua. Näyttää siltä, että kaveri väsähtää. Joo. Ja noi Haapojan kohokoukut, niin kyllähän ne puuduttaa entisestään. Mutta 4 erää se jakso hyvin kyllä. Kyllä, joo. Nyt toivotaan, että Haapoja pystyy lyömään kutosvaihteen silmään ja tämän kaltaisia lyöntejä lisää. Oikein terävät iskut, vaan keskittyisi pikkusen maltaisi ja sitten keskittyisi, meni lähelle ja keskittyisi lyömään muutaman kerran peräkkäin. Niin. Kato, tämähän menee kuin Muhammed Ali. Jormadasvili alkaa turhautumaan ja väsymään, ei pysty kamppailemaan. Ja break! Sepäk. 10 sekunnin kolaukset kuuluu tossa ja näin, nyt teki Juha aivan oikein. Jos toinen ei halua nyrkkeillä, niin mitä sitä itse menee? Ja sieltä tulee kongin kumahdus. 4 erää oteltu ja Haapojan erä. 10-9. Kyllä, näin se menee. Periaatteessa Haapoja voisi löysätä jo, vaikka tahtia varmisteli samalla tavalla kuin Jormasdasvili tätä erää, että keventäisi ja varmistaisi sillä tavalla voiton, mutta ei Juhon luonne anna sellaiseen periksi. Pohjalaiset ei varmistele. Ei näin se on, ja se on tietysti, yleisö tykkää siitä ja arvostaa kyllä taistelijaa. Ei ole nyt lähtenyt pohjalaisia niin paljon fanittamaan tänne. Niitähän on välillä aina bussilasteittain lähtee sieltä Härmästä Juhon fanit. Joo, mä en tiedä kuinka paljon, mutta tämä ei ole niin tärkeä ottelu. Niin, että sitten taas kun on isoja titteliotteluita, niin sitten pohjalaiset tulo. Kyllä.
Siellä on aina ollut niin loistava tunnelma siellä Seinäjoen areenalla. Ja sitten tietysti sitä pohjalaista faniutta niin on kiva, kun tulee aina pääkaupunkiseudulle tai Tampereelle, missä aina milloinkin nyrkkeillään. Ja nythän tämä Jorma Sinasvili ei enää ripa taistele voitosta, vaan pelleilee pari erää tässä lopussa. Yrittää selvitä kivasti. Ja Johan, jos olisi ihan kylmäpäinen nyt, niin ottaa sitten samalla tavalla pakkia. Tuomari joutui sen molemmille varoituksen, mutta Jorma Sinasvilikin joutui sitten lähteä eteenpäin. Mutta toisaalta niin ei hän kauaa jaksa varmaan tuossa tanssia taaksepäinkään, niin, koska kyllähän sekin kuluttaa. Joo, näin on nimenomaan, mutta näyttäisi yleisölle, että tämä ei halua nyrkeillä. Ja toikin on aika ikävä otella tommosen kaverin kanssa, joka tanssii koko ajan valta pois ja sitten tekee tommosen yksittäisen hyökkäyksen, lyö pari kolme kovaa ja sito. Kyllä, ilman muuta, mutta se on säännöissä sallittu. Se on nimenomaan näin. Kyllähän Muhammed Alinkin perässä aika moni aikanaan juoksi ja vähän huonommalla menestyksellä. Kyllä toi pelottavan kovaa toi sinihanskanen Jorma Sinasvili kanssa lyö. Kyllä Aapojahan pitää olla keskittynyt ja pitää olla kädet ylhäällä. Hyvä ajoitus nyt, että on oikea se käteen. Niin menee ohi. Joo, kyllä. Minuutti jäljellä ottelun viidettä. Ja nythän Jorma Sinasvili tietysti on aika väsynyt. Tämä erä loppu, niin nyt pitäisi vaan saada kaveri kiinni tuonne köysiin. Ja sieltä vaan kova oikea. Ja homma voisi loppua ennen kuin tuo kuudes alkaa. Noin. Kato, se vaan näyttää tänne vaan. Ei ole tullut sellaista oikein kovaa osumaa vielä, mutta hyvin kestää ja hyvä luonne on Jorma Sinasvili. No kyllä ne on aika kovia. 3, 4, 5. Jorma Sinasvili protestoi lukua, mutta ihan asiallinen luku luvulla. Mitä ne pistää poikki tämän? Kyllä, joo, koska hän ei halunnut enää nyrkkeillä. No nyt tuli ehkä väärin käsityksiä ja valmentaja otti Mervin hiilostukseen. Täällä on Juho paikalla. Onnittelut voitosta, Juho. Kiitos. Ihan ensimmäinen kysymys. Miltä tuntui palata kehään tuon EM-tappion jälkeen? No tuntui hyvältä. Että jännitti ihan niin kuin aina ennenkin ja ihan yhtä lailla. Että ei siinä mitään. Oli mukava palata ja ennen kaikkea voittojen tiellä takaisin. Niin tää oli aika namiskuukkelia. Sitä nimenomaan. Loppu oli vähän sekava. Mitä siinä oikein tapahtui? No en mä tiedä. Se kaveri ilmestyi niin kuin yritti tuomarille siinä sanoa, että kiitos ei enää, nyt riitti. Ja se lähti kävelemään kulmaa, mutta Anssi laittoi niin kuin ottelu jatkumaan. Niin mä lähdin sitten kaveria jahtaamaan, että älä smeppokaa vielä mihinkään. Mä en oo hoitanut mun hommaa loppuun niinkään. Niin, kun ei kerran Anssi antoi luvan, että oli lupa lyhyellä, niin mä yritin jatkaa siitä, mihin mä jäin. Mutta ei siinä mitään, pääasiat ei käynyt kuinkaan ja homma meni poikki. Tässä tilanteessa voi nyt aika ilkeästikin sanoa, että siinä läski tummuu, kun kaverilla oli niin paljon ylipainoa. Miten se vaikutti tuo eilinen punnitus ja sitten kun sä huomasit, että kaverilla on noin paljon ylipainoa, niin miten se vaikutti sun valmistautumiseen? No oli siinä vähän sellaiset ristiriitaiset fiilikset, että oli toisaalta vähän, että niin kuin sillä ehkä turhautunutkin jollain lailla, että vitsi, että tämmönen niin kuin näin epäammattimainen kaveri tuli vastaan ja kuitenkin itse ottaa homman tosissaan, mutta sitten toisaalta taisi siitä, sai semmoista sopivasti semmoista akrea sitten tuohon omaan tekemiseen, että halusi tavallaan niin kuin pojalle näyttää, että mitä se on, kun ammattimies hoitaa homman. Et siinä oli omat hyvät ja huonot puolensa. Olisitko voinut kieltäytyä tuosta ottelusta sen takia, että ylipainoa oli niin paljon? No olisin mä voinut kieltäytyä, mutta kyllä mä halusin ottelutuntumaan ja olen sparrannut Englannissa niin kuin Euroopan huippujen kanssa, raskassarjalaisten kanssa, niin kuin tämä Helenyksen tulevan vastustaja Michael Sprotin kanssa, ja Michaelinkin kasu sillä on ihan hyvin mennyt, mutta kyllä se siinä toisaalta on taas sit tuntunut se painoylivoima, mutta
Mutta nyt ei ollut Maikolin tasoinen vastustaja vastasi. Hyvä näin. Mutta tästä on hyvä nyt. Paluu voittojen tielle on tehty. Missä on Juho Haapojan katse seuraavaksi? No katse on nyt sitten, oliko se huhtikuusta Pekka on jotain puhunut, että ei tässä hirveästi jäädä niinku laakereille lepäämään ja sipsiä syömään. Että nyt vaan muutaman päivän huilia ja takaisin salille, takaisin sorvin ääreen. Että todennäköisesti huhtikuussa nähdään sitten Härmän poika taas nuoretussa neljässä. Näin on huhtikuussa, huhtikuun 20. päivä otellaan Tampereella silloin ja sinut nähdään silloin kehässä. Mutta nyt Juho, mä olin sun luona Ylihärmässä syömässä maailman parasta pätkiskakkua. Niin nyt sä saat ansaitusti nauttia sitä ainakin yhden pienen palan tänä iltana, kun ollaan saatu Jussikin tänne kameran eteen. Ja Jussi, tuutko vaikka tänne toiselle puolelle? Sä oot sitten kanssa Tampereella 20. päivä huhtikuuta. Ottelemassa. Mut Juho, jos sä haluat mennä suihkuun ja tulla valmistautua edisin matsiin. En mä halua, mä haluan olla tästä. Sun ei tarvii mennä. Jussi Koivula, milloin sä oot viimeksi otellut? Noin kuukausi takaperin otin semmosen kuuden erän väliottelun, että tuolla Haminassa. Ja se oli semmonen sopiva väliottelu, kun on ollut taukoa vähän turhan pitkään, niin nyt sitten tavallaan kovemmat paukut siirretään sitten huhtikuun 20. päivään. Huhtikuussa todellakin otellaan sitten seuraavan kerran ja Pyynikillä, eikö näin? Millaista ottelua siitä odotat? Tiedätkö jo vastustajan? Vastustajaa ei ole vielä varmistettu, mutta sen verran tiedän, että sen luokan vastustaja otetaan, että mun voitto siitä, niin mun nimi nousisi sinne Euroopan mestaruuslistoille. Ja kyllä mä odotan kovaa tietysti ottelua, mutta mä oon odottanut tätä ottelua niin kovalla suurella sydämellä, että pääsis kotikehässä ottelemaan tämmösen tärkeän ottelun. Että ainakin motivaatio on kova. Ihan varmasti se on ihan erilaista otella kotiyleisön edessä kuin jossain vieraskehässä. Sä kerroit äsken, kun me juteltiin tuossa, että sulla on aika kovatasoinen vastustaja, kun sä harjoittelet. Kuka hän on? Se on vaimo. Vaimo ja välillä sitten myöskin poika. Että mä joudun siinä olemaan ikävä kyllä se ottava osapuoli, mutta sitten toisaalta täytyy sitä tuo kilpakehässä olla se antava osapuoli. Näin just, vaimo saa antaa kunnolla kyytiä sulle. Kerroit myös, että sun 9-vuotias poika on nyt tehnyt debyyttiinsä nyrkkeilijänä. Joo, kyllä viikko sitten otteli ekan ottelun ja voin kertoa, että jännitti enemmän kuin omat ottelut, että kyllä kädet tärisi ja ei tiennyt miten olla, mutta siinä vasta tajus, että kuinka tavallaan kamalaa tää on toisaalta, että ei millään olisi halunnut päästää poikaa, mutta hyvin se meni ja ei siinä mitään. Kaikki hyvin päättyi kuitenkin. Annoitko sä kulmassa hyviä neuvoja? Joo, mä annoin hyvät neuvot ja positiivista oli se, että toisin kuin minä, niin hän pystyi kuuntelemaan niitä ohjeita, että itse ei ehkä käy vähän kierroksilla eikä niinku kuule oikein mitään. Että kun sinä sanoit, että nyt hyökkään, niin sieltä tuli heti hyökkäyslyönti. Joo, että se toimi vähän liiankin niin kuin selkeästi. Että aina kun sanoi, että käy lyömässä, niin se lähti samalla sekunnilla lyömään. Ja sitten mä huusin, että liikun, niin saman tien se liikkuu. Että se oli niin kuin robotti. Että vähän erityyppinen kuin minä, mutta hyvä piirre, että se kunnioittaa mun neuvoja. Hyvä, eli pitkä ura on ehkä edessä. Justi, sinut nähdään sitten 20. päivä huhtikuuta tositoimissa ja nyt annetaan puheenvuoro selostamon pojille siellä.